Mika, Kyllä, kyllä. Hyvä. Antaa vallalle takapuolustajan eka esitä Nikolai Antonov. Nikolai! Moi! Hyvät naiset ja herrat, te kaikki sivistyneet, varmasti veroja maksavat, varmasti myöskin ylikoulutetut, kaunit ihmiset. Seuraavalla kerralla, kun olette pysäkillä ja metro saapuu ja ovet aukeaa ja olette ovien edessä, olkaa hyvää ja imekäpä tynkää. Imekäpä pillua, syö paskaa, teidän syöpä on ansaittu.